Mikä on tilanne teillä? Oletteko tyytyväisiä kasvuun ja tulokseen? Katsotaanpa neljää tyypillistä tilannetta. Ensimmäinen tilanne on tulosjumi. Omistajat haluaa vain varmistaa nykyisen tulostason ja välttää riskejä. Tämä voi tehokkaasti estää yrityksen kehityksen. Toisena on kultasuoni. Yritys kasvaa voimakkaasti, mutta vauhtisokeus voi olla uhka. Kasvukipuja on. Kolmantena on mukavuusloukku. Yritys ei oikein uusiudu, kasvaa hitaasti ja tulos on vaatimaton tai vähän miinuksella. Ollaan jääty hintaloukkuun eikä erottauduta kilpailusta. Viimeisenä on käännöspaine. Tässä yritys tarvitsee radikaalia uudistamista. Tappiollisen toiminnan takia rohkeita liikkeitä tarvitaan. Oman tilanteesi takana voi olla piilosyy. Älä anna kiireen hidastaa tarvittavia muutoksia.